Tampereen piirin kilpailupäällikkö Jouni Pihla ja täällä ollaan tyttöjen C-juniorien futsaalin Suomen mestaruusturnauksessa Ylöjärvellä. Tampereella on vahva perinne järjestää tämä turnaus. Millainen turnaus tämä on? No joo, niin kuin sanoit, niin Tampere on järjestänyt turnauksia jo peräkkäin useamman vuoden. Että tietysti se, että meillä on aika hyvä toi futsal-kulttuuri, niin sinänsä tämä on varmaan siinäkin mielessä ihan oikea paikka. Ja sitten se, että jos ajattelee vähän niin kuin maantieteellistä sijaintia, niin vaikka Etelä-Suomessa ollaan, niin joka paikasta tänne on niin suhteellisen hyvät kulkuyhteydet ja täällä on hyvä halli ja joukkueet on tykännyt käydä täällä pelaamassa. Ja tosiaan tänään pelataan tyttöjen turnaus, huomenna jatkuu C-pojilla ja pari viikon päästä on sitten tytöt ja pojat B-junioreissa. Että mukavia turnauksia tulossa. Pitkää päivää. Tänään on tytöissä yhteensä 12 joukkuetta 4 lohkossa, huomenna pojissa sama määrä. Minkälaista futsaalia junioreissa pelataan ja millä tavalla tämä futsal palvelee jalkapalloilijoita sitten kesällä? No niin, tietysti jos ajatellaan, niin kyllä meillä junioreiden ihan futsal tekemisessä on paljonkin kehittämistä, koska meillä ei juurikaan ole niin kuin lajin erikoistuneita joukkueita ja seuroja. Mutta tietysti se, että nuoret jalkapalloilijat kun osaa ymmärtää se, että mitä futsal tarjoaa jalkapalloille, niin se on se tärkein asia. Pitäisi nähdä se, että missä nimessä niin futsal ei ole uhka, vaan päinvastoin se on mahdollisuus kehittää montakin eri ominaisuutta ajatellen sitä kesän jalkapalloa. Ja se on erittäin suosittua tänä päivänä ja tietysti aika monet seurat joutuu jo senkin takia, että harjoitusolosuhteet kuitenkin on sellaiset, että kaikki ei pääse isoihin halleihin jatkuvasti pelaaja harjoitteleen, että futsal on hyvä täydentää sitä jalkapallon ympärivuotista toimintaa. Kiitos Jouni. Kiitos.